Mutta jos katsotaan, että miltä tämä Oskari näyttää, niin Oskarin käyttöliittymä on aika simppeli. Et tässä oikealla puolella isossa osassa on tietenkin tämä karttakuva, koska tämä on niin kuin karttapalvelu, ja tarkoituksena on ollut tehdä erilaisten paikkatietoaineistojen ja karttojen käyttö niin kuin nimenomaan nettisälänpohjaisesti tosi helpoksi. Niin totta kai tämä karttakuva on niin kuin tässä se pääjuttu. Karttakuvalla liikkuminen tapahtuu hyvin samaan tapaan kuin mitä niin kuin monissa muissakin karttapalveluissa, niin kuin vaikka jossain Google Mapsissa tai jossain. Eli ihan hiirellä kiinni ja sit voi raahata ja sillä liikkua. Ottaa vastaan myös sit, jos teillä on hiiren rulla, niin rullalla pyörittämällä niin päästään lähemmäs ja kauemmas. Mulla on itsellä tässä toi läppäri, niin läppärin touchpad sitten, kun sillä tekee näitä samoja hipaisukomentoja, mitä niin kuin älypuhelimellakin tekee, niin niillä pääsee ihan tällä hiirellä zoomaamaan lähemmäs ja kauemmas. Sitten tietenkin täällä nokkelimmat on jo hoksannut, että oikeassa laidassa on myös tämmöinen zoomauspalkki. Voi muuttaa täältä mittakaavatasoa ihan tälle manuaalisesti kliksuttelemalla tästä sitten miinusta ja plussaa. Ja jos tässä ei ole vielä sit tarpeeksi, niin jos tykkää mieluummin tehdä näppäimistöllä asioita ennemmin kuin klikkailla tuolta tai käyttää hiirtä, niin ihan nuolinäppäimilläkin pystyy liikkumaan, että tässä just painan vasemmalle, oikealle ja ylös, alas. Ja sitten täälläkin myös, jos painan plus-näppäintä, niin päästään lähemmäs ja miinuksesta sitten kauemmas. Tässä sitten karttaikkunassa on mahdollista laittaa tänne oikeaan yläkulmaan näkymään. Tämä on niin kuin palvelukohtaisia tietenkin, että mitä kaikkea työkaluja ja asioita tässä karttaliittymässä on aktivoitu, mutta tämä louneistieto on mun mielestä aika tämmöinen perus näiden toiminnallisuuksien kannalta. Niin tänne on laitettu, että näkyy tämä koordinaattijärjestelmä ja sitten myös niin kuin koordinaatit seuraa tuolta sitten hiirtä koko ajan, eli siellä numerot ruksuttaa. Samoin täällä on sitten vasemmassa alakulmassa mittakaavajana, että tästä nyt kun sitten zoomataan lähemmäs, niin se elää sitten aika nätisti tämän karttakäyttöliittymän mukaan, eli koko ajan niin kuin pystyy sitäkin kautta sitä vähän tarkkailemaan, että kuinka lähellä tai kaukana kartassa ollaan. Sitten jos on päässyt käymään sillä tavalla, että on niin kuin zoomannut jonnekin, vaikka nyt tänne Port Arthurin alueelle, ja sitten haluaa kuitenkin palata sieltä takaisin siihen aloitusnäkymään, niin täällä on tämmöinen iso palaa alkutilaan näppäin, josta klikkaamalla sitten, tämä kysyy, että haluatko palata alkutilaan, painetaan kyllä, niin itse asiassa tämä, kun ensimmäistä kertaa tulee tähän karttapalveluun, niin tämä on niin kuin se, mihin se menee, eli se tulee tänne Paraisten seuduille. Ja sitten täältä voi lähteä takaisin sitten menemään tuonne Turkuun, jos sinne sitten haluaa mennä. Oletuksena Oskari avaa aina niin kuin tietyn taustakartan. Täällä on nyt ollut tämä heidän perustaustakartta näkyvissä, mutta sitten täältä saisi myös ilmakuvaa ja maastokarttaa taustakartaksi. Eli esimerkiksi tässä nyt on Maanmittauslaitoksen maastokartta, jota voi käyttää sitten taustana, kun lähtee sitten katsomaan seuraavia näitä karttatasoja sieltä. Sitten vielä tämmöinen tästä karttaikkunasta. Täällä on haku. Niin täällä on siis paikkahaku, josta voi hakea osoitteita. Eli sen sijaan, että zoomailee ja etsii tuolta esimerkiksi Humaliston katua, niin voi ihan vaan hakea Humaliston katu. Ja nyt se näyttää ensin kaikki nuo humalistot, mutta sieltä tulee myös sitten Humaliston katu 1, Helsinki, Lahti, Turku. Ja täältä voi sitten klikata vaikka tuonne Turun Humaliston katu 1 ja sieltä se näyttää, että missä päin Turkua se sitten sijaitsee. Kaikki tämmöiset ikkunat, mitä täällä sitten Oskari-palvelu aukeaa, niin niissä on sitten raksi. Ne saa niin kuin sitä kautta aika näppärästi sitten pois, jos tarvitsee. Mutta sitten jos halutaan lähteä katsomaan, että mitä siellä, niin kuin, mikä on oikeastaan todella kiinnostavaa tässä Oskarissa, niin sehän ei ole tämä niin kuin taustakarttojen katselu, vaan se on se, että mitä kaikkea muuta paikkatietoaineistoa siellä on. Eli täällä vasemmassa laidassa on nyt sit
menupalkki, ja täällä heti ensimmäisenä löytyy karttatasot. Ja siitä kun klikataan, niin tulee tämmöinen hae karttatasoja välilehti. Ja täältä nyt sitten huomataan, että karttatasot on oletuksena luokiteltu aiheittain. Ja täältä löytyy aluesuunnittelua, elinympäristöjä, biotooppeja, geologia ja pinnanmuodot, ilmakuvat ja niin edelleen. Ja kaikissa näissä lukee perässä sitten, että kuinka monta niin kuin tasoa on kunkin pääotsikon alla. Ja sitten tietenkin, jos klikataan vaikka tätä aluesuunnittelua, missä on tämä yli 100 tasoa, niin sitten huomataan, että täällä on vielä alaotsikoita, jotka helpottaa sitä tiedon ja oikean aineiston löytämistä. Eli on alueelliset yleissuunnitelmat ja sitten on asema- ja yleiskaavat. Ja täällä on sitten vielä Kustavi ja Laitila ja Maskut ja Mynämäet sitten ominaan vielä täällä alla. Mutta jos me nyt haluttaisiin sitten vielä, olisi tiedossa vaikka, että halutaan tietyn tiedontuottajan tuottamaa aineistoa, sanotaan vaikka Luken aineistoa, niin täältä voidaan hakea sitten sen sijaan, että tämä näyttää aiheittain, niin voidaan katsoa tiedontuottajittain. Ja täältä nyt sitten huomataan, että tässäkin karttapalvelussa on niin kuin useamman eri tiedontuottajan tuottamaa aineistoa. Ja tässähän on niin kuin yksi tämä Oskarin pääjutuista, että sen lisäksi, että te voitte niin kuin omalle organisaatiolle laittaa kaikki teidän organisaation itse tuottamat aineistot sinne, paikkatietoaineistot, niin tämmöiseen samaan paikkatietopalveluun voidaan myös laittaa useita eri aineistoja niin kuin eri organisaatiolta. Täältäkin huomataan, että on Jyväskylän yliopiston ja Ilmatieteen laitoksen ja Helcomin ja Digiroadin tuottamia aineistoja. Ja niille kaikille ei nyt tarvitse siis olla tämmöistä omaa karttapalvelua, vaan ne löytyy niin kuin kaikki tässä tapauksessa tästä lounaistiedon karttapalvelusta. Sitten täältä voidaan ottaa nyt esimerkiksi tämä Luonnonvarakeskus Luke. Klikataan sieltä auki. Ja sitten täällä on, näkyy eri tasoja, mitä Luke on sitten sinne laittanut, tai Lukelta on laitettu tänne. Ja näitä tasoja saa ihan niin kuin tälleen klikkaamalla tuosta edestä näkyviin. Eli jos otetaan just vaikka nämä kasvupaikkatyypit, niin klikkaamalla tuosta, niin ne piirtyy heti tuohon kartalle. Huomataan, että tänne Aurajoen rannoille tulee erilaisia pisteitä. Jos halutaan taso pois näkyvistä, niin klikataan vaan tuosta, niin se lähtee pois. Ja tälle me voidaan niin kuin nopeasti tarkastella, että mitä kaikkea sieltä sitten löytyy tai minkä näköisiä tasoja siellä sitten on. Ja ne tosiaan piirtyy saman tien tänne kartalle. Sitten jos halutaan, meillähän voi tietenkin olla toki useampia karttatasoja, niin jos otetaan tuosta sitten maanmittauslaitokselta vaikka ilmakuva tonne taustalle, saadaan sekin siihen. Ja sitten minulla kiinnostaisi itsellä ottaa vielä museovirastolta esimerkiksi täältä, mikäs nyt voisi olla, rakennussuojelukohteet. Ja siellä nyt lukee, että olet aiemmin piilottanut karttatasot. Se on jäänyt mulla sinne aiemmin. Eli jos täällä on, niin kuin tapahtuu tuommoista, että se on aiemmin vaikka piilossa, niin sitten Oskari huomauttaa näin siitä näppärästi, että tietää sitten, että onko se näkyvissä vai ei. Mutta mainitaan vielä, että täällähän oli siis tosiaan pystyy selaamaan tiedontuottajittain ja tosiaan aiheittain näitä, mutta me pystytään myös hakemaan karttatasoa ihan niin kuin vapaasena hakuna tason nimen, tiedontuottajan tai jonkun avainsanan perusteella. Ja jos nyt otetaan täältä vaikka pyöräily ja katsotaan mitä sieltä löytyy, niin täältä löytyy Turun seudun pääpyöräilyreitit. Voidaan laittaa nekin vaikka tuohon näkyviin. Mutta nyt sitten se, että mihin nämä kaikki menee. Meillä on nyt tässä näkyvissä lähinnä tätä ilmakuvaa, niin täällä on tässä karttatasot valikossa löytyy tämä karttatasojen haku, mutta sitten on tämä valitut tasot. Ja täältä nyt kannattaa lähteä sitten tarkastelemaan, että mitä meillä on. Täällä on silmänkuva ensinnäkin, josta pystyy piilottamaan karttatasoja. Eli ne karttatasot jää niin kuin tänne valittuihin tasoihin semmoisena, että ne on poimittu tuolta satojen karttatasojen listasta, että nämä me halutaan katsoa. Ja sitten niitä voi täältä, kun on vain niin kuin tässä tapauksessa vain nämä 5 valittua tasoa, niin pystyy sitten näyttämään ja piilottamaan tuolta. Noin.
Mutta sitten esimerkiksi huomattiin, että mulla oli tämä kasvupaikkatyyppi, jonka ensimmäisenä lisäsin, jossa tuli kohteita tuohon aurojen varrelle, niin tuo ilmakuvahan peitti ne. Niin se johtuu siitä, että tämä ilmakuva on nyt sen päällä, että se piirtojärjestys on sellainen, että kasvupaikkatyypit on sen alapuolella. Niin tämä voidaan muuttaa helposti ihan vaan raahaamalla tämä ilmakuva, eli otetaan noista pisteistä kiinni ja viedään se tuohon kasvupaikkojen alapuolelle, niin kasvupaikat tulee sitten tähän sen päälle. Ja samoin sitten tuolla näkyy vähän tuota pyöräilyreittidataa ja sitten myös rakennuskohteita. Mutta jos sitten tästä tuntuu, että on jo aika paljon informaatiota, kun on näin monta tasoa, niin voidaan piilottaa esimerkiksi tämä ilmakuva tästä, ja sitten voidaan vaikka piilottaa rakennussuojelukohteet. Ja sitten jos mulla niin kiinnostaisi vaikka tämä kasvupaikkatyyppien niin tarkempi tarkastelu, että miten ne asettuu suhteessa tuohon taustalla olevaan karttaan, niin jokaisesta tasosta pystytään säätämään myös sitten läpinäkyvyyttä. Eli täällä on tämmöinen prosenttisäädin, josta voi laittaa esimerkiksi vaikka tämmöisen 28%, jolloin sitten jo näkee, että okei, että taustakartassa tuossa menee jotain polkua tai jotain muuta, niin sitten saadaan eri lailla tehtyä sitten tätä niin kuin eri paikkatietoaineistojen päällekkäisanalyysiä ja tarkastelua tässä. Eli toisin sanottuna palvelussa voi olla vaikka satoja tasoja, ne voi olla eri tiedontuottajilta, niistä voidaan valita näkyviin ne tasot, mitä halutaan, järjestystä voidaan muuttaa, läpinäkyvyyttä voidaan säätää ja myös sitten voidaan pistää niin kuin tasoja helposti näkyviä pois. Mutta nyt sitten, jos haluttaisiin vielä, jos olisi käyttötapausta, oikeasti halutaan tutkia vaikka tätä kasvupaikkatyyppiä, että mitä täällä tapahtuu, niin meitähän kiinnostaisi kohdetiedot, eli klikataanpa tuosta nyt esimerkiksi tätä pistettä. Sieltä tulee tämmöinen pop-up-ikkuna, jos lukee kohdetiedot, ja sitten siellä on nyt hyvin vähän meille tietoa. Siellä lukee feed 3.0 ja Gray Index ja kasvupaikka 1519. Se nyt ei meille hirveästi sano. Mutta sitten jos me katsotaan täältä menussa, niin täällä on karttaselitteet. Klikataan sitä. Ja huomataan, että osasta näistä kartoista, tai näistä paikkatietoaineistosta, mitä me laitettiin, niin on karttaselitteet julkaistu. Jos me nyt katsotaan tätä kasvupaikkatyyppejä, niin me huomataan, että okei, täällä on tämmöinen selite, että niin kun tietyt värit tarkoittaa tiettyjä kasvupaikkatyyppejä. Ja nyt sitten, kun me klikattiin vihreätä, me ei saatu kohdetiedoista hirveästi siitä irti, mutta jos klikataan nämä kohdetiedot ruksista pois, niin huomataan, että okei, se on tumma vihreä. Se tarkoittaa tuoretta kangasta. Ja sitten täällä taas tämä vähän niin kuin hiekanvärinen, niin on kalliomaa, hietikko tai vesijättömaa. Ja nyt me saadaan niin kuin sitten karttaselitteiden avulla aika paljon lisää informaatiota siitä, mitä meillä nyt näkyy sitten tässä tätä itse aineistoa. Sitten meillä oli tuolla rakennussuojelukohteet. Katsotaanpa, minkälainen karttaselite siellä on. Siellä on vain tähti. Okei, eli siellä on ilmeisesti nyt vain yhdenlaista aineistoa. Pistetäänpä karttatasot ja täältä nyt sitten rakennussuojelukohteet näkyviin. Laitetaan ilmakuvat täältä pois ja laitetaan vaikka kasvupaikkatyypit kanssa pois. Niin nyt me erotetaan vähän paremmin, että okei, siellä on Ingmanin talo, kirjasto ja jotain muita tämmöisiä rakennussuojelukohteita. Mutta nyt jos me klikataan vaikka just tuota kirjastoa, niin täällä onkin nyt sitten semmoinen aineisto, jossa kohdetiedot onkin aika niin kuin olennaiset ja niistä on kirjoitettu aika paljon asioita. Eli siellä on tämän Turun pääkirjaston tunnus, suojelutapa, kunta, mihin se kuuluu, mikä sen tilanne on ja niin edelleen. Ja sitten siellä on myös tämmöisiä niin kuin kirjainyhdistelmiä, niin kuin vaikka AYK-LOS ja YM-PVM, jotka ei sitten välttämättä sano ihan hirveästi mitään. En tiedä, kuinka paljon te käytätte itse paikkatietoaineistoja ja tutkitte niiden kohdetietoja, mutta itse kun sitä niin kuin myös työkseen teen, niin tässä kohtaa mulla tulee sellainen olo, että minä haluaisin tietää en kohdetietoja, enkä välttämättä sitä karttaselitettä, vaan myös ihan tämmöistä yleistä metatietoa siitä aineistosta, että kuka sen on luonut,
mitä nämä eri kentät tarkoittaa, milloinhan tätä aineistoa on päivitetty ja niin edelleen. Eli kaivataan aineiston metatietoja. Me ollaan saatu niin kun, ne tänne tuotua näkyviin ja ollaan pystytty tältä karttatasoista just muuttamaan järjestystä ja muuta. Mutta jos me halutaan katsoa tämän rakennussuojelukohteet tason metatietoja, niin täällä on ihan tämä 3 pistettä, eli ollaan näissä valituissa tasoissa, rakennussuojelukohteet, ja sitten mennään 3 pisteeseen. Niin täältä tulee sitten näytön metatiedot. Klikataan sitä. Ja täältä nyt sitten tulee useammalla välilehdellä näitä metatietoja, eli on perustiedot, JHS 158 metatiedot, Inspire, laatutiedot, toiminnot. Mutta aika pitkälle me päästään jo tällä ihan perustiedoilla, jotka tänne aukeaa, eli aineiston tiivistelmä. Museoviraston tuottama ja Lounais-Suomen ympäristökeskuksen toimittama aineisto sisältää 44 Varsinais-Suomessa sijaitsevaa rakennussuojelukohteeksi määriteltyä rakennusta. Ja aineisto ei sisällä rakennussuojelualueita. No, tämähän nyt meille avaa sitten heti sen, että minkä takia niitä karttaselitteitä ei ollut muita kuin ne tähdet, koska tässä on nyt vain näiltä tähdellä merkattuja rakennuksia, ja sitten kerrotaan lukumäärä, että niitä on 44. Sitten joskus itse työssäni tarvitsen tarkempaa kuin tämä perustieto. Tämä perustieto riittää monissa tapauksissa, mutta itse katsoisin sitten vielä näitä Inspire-metatietoja, josta sitten lukee metatiedon päiväys, että milloin se on viimeksi päivitetty, verkko-osoite, mistä rajapinnasta nämä niin kuin tulee. Sitten täällä on myös itse asiassa tämän Lounaistiedon karttapalvelun tämä niin kuin linkki, että mistä pystyy katsomaan sitten tätä kyseistä aineistoa. Sitten on aiheluokkaa ja kuvausaineiston historiasta ja kuka on myös vastuutahona sitten tässä. Eli jos tuolla olisi vaikka virhe aineistossa, että siellä olisi joku kirjoitusvirhe tai muu, niin sitten tietäisi, että kehen ottaa sähköpostitse yhteyttä. Eli metatiedot löytyy myös täältä Oskarin kautta ja ne saa tuolta sitten ruksista pois. Sanottakoon vielä, että tosiaan niihin pääsee täältä valittujen tasojen kautta, mutta sitten samalla lailla, jos meillä on täällä joku, me selataan näitä kaikkia mahdollisia karttatasoja, jos me tässä kohtaa haluttaisiin tietää vähän metatietoja, niin täällä on tämmöinen info-i, niin sitä klikkaamalla aukeaa myös aineistojen metatiedot. Ja sieltä löytyy tiivistelmät ja Inspire-tiedot ja kaikki muut. Noin. Sitten, jos mennään vielä eteenpäin, mitä tässä on, niin täällä menussa käytiin läpi karttatasot ja karttaselitteet. Ja ennen kuin mennään karttajulkaisuun, niin näytän vielä, että mitä työkaluja täältä löytyy. Täältä löytyy tämmöiset eteenpäin ja taaksepäin napit, niin tästä pystyy siirtymään edelliseen näkymään, eli jos ollaan liikuttu tässä kartalla, niin voidaan mennä eteenpäin ja taaksepäin ja katsoa, että mitä ne aikaisemmat näkymät oli. Oletuksena on sitten tämä käsityökalu, eli siirtyminen käytössä. Sitten jos halutaan zoomata tuohon johonkin tiettyyn alueeseen, täällä on tämmöinen zoomaustyökalu, joka toimii niin, että pidetään hiiren vasenta pohjassa ja rajataan joku alue ja sitten se zoomaa siihen. Mutta jos meillä on sitten tarvetta esimerkiksi mittailla etäisyyksiä tuosta tontin rakennuksesta pääkirjastolle, niin täällä on sitten tuo mittaustyökalu, mittaa etäisyyspisteiden välillä. Ja tästä tulee tämmöinen pop-up-ikkuna, jossa on tämän ohje, mutta siis käytännössä klikataan nyt vaikka tonttia yhden kerran, ja nyt se lähtee sitten piirtämään meille tätä tämmöistä viivaa. Ja sitten laitetaan se esimerkiksi tuohon pääkirjaston kohdalle, klikataan siihen uudestaan, niin 353 metriä on sinne. Jos me haluttaisiin laskea reittiä vaikka tuosta sillan yli Vartiovuorelle, niin sitten me voitaisiin kliksutella tästä useampia pisteitä sitten ja saada niin kuin mittaustuloksia. Ja hiiren oikealla voidaan sitten päättää, että okei, että tuosta tuli nyt ton mittainen reitti. Eli hiiren vasemmalla aloitetaan aina mittaaminen ja luodaan uusia pisteitä tuohon matkalle ja hiiren oikealla sitten lopetetaan se. Ja täältä pystyy poistamaan sitten kaikki mittaukset ja lopettamaan tämän käytön. Jos tässä halutaan mitata alueen pinta-alaa, nyt vaikka tämä tontti tuosta, niin tässä on sama periaate, eli lähdetään klikkailemaan pisteitä. Ja hiiren vasemmalla sitten kun tästä klikkailee, niin saadaan
2,19 hehtaaria tuon 1 tontin kooksi, ja hiireen oikeaa klikkaamalla niin se lopettaa tämän mittaamisen. Täältäkin voidaan sitten poistaa mittaukset ja lopettaa. Eli pystytään tekemään tämmöisiä niin kuin mittaus- ja pinta-alalaskuja halutessaan. Mutta jos me haluttaisiin sitten joissain tapauksissa tulostaa tämä nykyinen karttanäkymä, sekin onnistuu. Täällä on niin kuin ihan tämmöiset perus, otetaanko A4 pystyyn vaakaan, vai otetaanko A3, halutaanko PDF-dokumenttia vai PNG-kuvaa, ja mitä siihen halutaan näkyviin, ja kirjoitetaanko joku otsikko, vaikka Turun suojeltavat rakennukset. Ja sitten voidaan tuosta tulostaa se. Ja se luo sitten siitä tuommoisen PDF-dokumentin, jonka se lataa. Ja se näyttää sitten ihan vaan tältä. Tämä on niin kuin hyvin perustoiminnallisuus, tämä tulostaminen. Harvemmin sitä kyllä tarvii. Mutta jos tätä tarvii, niin se on tuossa olemassa. Mutta sen sijaan se, mikä niin kuin ehkä useammin kiinnostaa, on tämmöinen karttalinkin tekeminen. Eli klikataan tuosta. Niin se antaa tämmöisen pitkän rimpsun, ja se kun kopioidaan leikepöydälle, ja suljen tämän ikkunan tästä, ja otan täältä Microsoft Teamsin, laitan teille chattiin tämän linkin, niin jos te klikkaatte linkkiä, niin te huomaatte, että te tuutte tähän täysin samaan näkymään, ja teillä on täysin samat tasot näkyvissä kuin mitä mulla on tällä hetkellä. Eli sitä kautta pystytään sitten jakamaan aika nopeasti se, että mitä niin kuin aineistoja ja mistä kohtaa ollaan katsomassa. Eli voidaan tehdä semmoinen aika nopea interaktiivinen kartta sitten toisille ihmisille jaettavaksi. Mutta se, mikä on niin kuin kuitenkin Oscarissa mun mielestä ehkä parasta, on tämä karttajulkaisun teko. Eli täällä oli näitä erilaisia työkaluja, joissain Oscar-palveluissa niitä on enemmän ja joissain vähemmän. Mutta tämä karttajulkaisu on semmoinen, mikä niin kuin on mun mielestä tosi hieno, ja mikä on oikeastaan tämän yksi koko Oscarin karttapalvelun päätoiminto. Eli tämän avulla voi julkaista upotetun kartan omilla verkkosivuilla. Upotetussa kartassa näkyy valitsemasi karttanäkymä ja työkalut, eli sinne voidaan laittaa halutut tasot ja sitten työkalut. Tässä tapauksessa kartan julkaisu vaatii kirjautumisen palveluun. Suljetaanpa tämä ikkuna. Niin täällä lukee tosiaan kirjaudu tai rekisteröidy. Olen itse rekisteröitynyt tänne aiemmin, niin painan tästä kirjaudu, ja mulla selää muistaa käyttäjätunnuksen ja salasanan. Painetaan tuosta, niin tuun tähän. Mä oon nyt sisäänkirjautunut sitten tänne palveluun. Täällä on samat työkalut ja samat näkymät kuin aiemmin, mutta nyt on mahdollista tehdä sitten karttajulkaisu. Eli on voitu rajata, että vain kirjautuneet käyttäjät pystyy tekemään karttajulkaisua, että muut pystyisivät vain niin kuin katsomaan näitä aineistoja ja sitten tekemään siitä noita linkinjakoja tai tulosteita. Mutta kirjautuneena, jos lähdetään tekemään karttajulkaisua, niin tässä nyt lukee ensin, että mitä mulla oli ne avatut karttatasot, jotka voisi julkaista, niin se vielä listaa mulle ne kertauksena. Painetaan jatka. Ja nyt tämä etenee ihan niin kuin askel askeleelta, tämä karttajulkaisun teko, ja tämä on niin kuin hyvin yksinkertainen. Tämän selittämisessä nyt menee pieni hetki, koska käyn läpi, että mitä kaikki nämä eri nippelit ja nappelit täällä tarkoittaa. Mutta oikeastaan ainoa pakollinen tieto täällä on niin kuin tämä kartan nimi. Ja mulla oli tuossa noin pyöräilyreitit Turussa, niin teen siitä pyöräilyreitit Turussa -nimisen kartan. Ja jos haluaisin, niin voisin jo nyt tallentaa ja mennä noilla oletusasetuksilla ja saisin siitä sen upotettavan karttalinkin. Eli tässä ei menisi oikeastaan niin kuin tämän enempää aikaa karttaupotuksen teossa. Mutta koska minä haluan esitellä teille nyt, että mitä kaikkea tässä on mahdollista tehdä ja kustomoida, niin käydään läpi vaihe vaiheelta. Me voidaan rajoittaa tämän kartan upotus vaan yhteen verkko-osoitteeseen. Eli jos teillä olisi käyttötapaus, että teidän organisaatio haluaa esimerkiksi viestiä siitä, että
missä vaikka teidän kaupungissa pyöräilyreitit on tai missä on suojeltavia rakennuksia tai kasvillisuusvyöhykkeitä tai vaikka putkirikko. Ja se haluttaisiin upottaa pelkästään niin kuin organisaation omalle sivulle niin, että kukaan muu ei voi sitä sieltä kohdista käydä upottamassa vaikka omaan yhdistyksensä tai omille henkilökohtaisille kotisivuilleen. Me voidaan rajoittaa tämän kartan upotus siihen vaan niin kuin yhdelle halutulle kotisivuille. Ja täällä on ohje, eli verkkosivun osoite annetaan ilman HTTP tai WWW-etuliitettä, esimerkiksi omaa kotisivu. Haluttaisiin rajata se vain niin kuin yhdelle nettisivulle. Sitten voidaan valita kieli. Täällä on nyt tällä hetkellä vain suomi, mutta sinne voi laittaa halutessaan se karttapalvelun omistaja muitakin kieliä, vaikka englannin tai ruotsin. Ja sitten seuraavana täällä on kartan koko. Eli kuinka isona se kartta tulee sitten sinne upotettavalle verkkosivulle. Oletuksena tämä tilan täyttävä, eli skaalautuva, on niin kuin mun mielestä paras, koska nykyiselläänhän monet verkkosivut skaalautuu sen mukaan, että käytetäänkö sitä kännykällä, tabletilla, isolla screenillä, tietokoneella. Ja siellä on niin kuin monissa kotisivuissa ja verkkosivuissa esimerkiksi niin kuin skaalautuvat rajat, että kuinka paljon leipäteksti on vaikka irti molemmista reunoista. Ja silloin kun käytetään tätä tilan täyttävää kartan kokoa, niin silloin se asettuu niin kuin parhaiten yleensä sinne verkkosivulle. Eli suosittelisin itse sitä. Mutta jos teillä on sitten syystä tai toisesta tarve, että pitää olla niin kuin tietyt pikselimäärät, niin täällä on valmiina pieni, keskikokoinen ja suuri. Ja kuten huomaatte, niin ne tulee niin kuin esikatseluna suoraan tähän sivun oikeaan laitaan. Ja sitten voidaan myös määrittää omaa koko, että montako pikseliä kertaa montako pikseliä se kartta sitten siellä on. Mutta mennään nyt tällä tilan täyttävällä. Sitten vielä tässä kohtaa voidaan päättää, että mitä karttatasoja me julkaistaan, mitä työkaluja siellä on. Musta on itsestä kiva julkaista kartat sille, että siellä on karttatasovalikko. Ja nyt kun klikattiin se aktiiviseksi, niin se tuli heti tänne. Eli me nähdään niin kuin koko ajan tässä oikeassa laidassa, että minkälaista karttaupotusta ollaan tekemässä. Ja jos klikataan tätä karttatasoja, niin huomataan, että täällä on nyt ne kaikki mun 5 valitsemaa tasoa tuolla sitten taustalla. Ja sieltä voi niitä klikkailla loppukäyttäjä päälle ja pois. Voidaan päättää, että näytetään metatietolinkit ja voidaan halutessaan päättää, että näytetäänkö karttaselitteet. Ja kun se klikataan tonne, niin tänne tulee nyt sitten tämä näytä karttaselitteet-nappi, josta sitten tämä on ihan vähän erinäköinen kuin siinä niin kuin Oskarin pääkarttaikkunassa, mutta täältä kuitenkin pystyy katsomaan erilaisia näitä karttaselitteitä. Mutta voidaan laittaa sekä karttatasovalikko ja karttaselitteet tuonne näkyviin, tai jos tosissaan ei halua, niin ne voi myös klikkaamalla saada pois sieltä. Nyt sitten taustakartat, mikä olisi valittu taustakartta, mun mielestä tämä olisi hyvä, tämä oletustaustakartta. Ja muina karttoina sitten pääpyöräilyreitit ja rakennussuojelukohteet. Sitten jos vielä haluaa muuttaa tasojen esitystapaa, niin täällä on sitten, pystyy vielä vaikuttamaan läpinäkyvyyteen ja siihen, että mitkä on näkyvissä ja missä järjestyksessä ne siellä sitten on. Mutta nyt tarkoitus oli mulla tehdä pelkästään pyöräilyreiteistä, niin mulle riittää, että on taustakartta ja pääpyöräilyreitit siellä. Sitten on vielä kartalla näytettävät työkalut. Siellä on mahdollista laittaa just mittakaavajanaa, indeksikarttaa, näytä kartan keskipiste ja muuta. Ja jos nyt klikkailen, niin näette, että miltä ne näyttää. Eli indeksikartta tulee oletuksena tuonne oikeaan alanurkkaan. Siellä nähdään, että missä päin maailmaa ollaan menossa. Näytä kartan keskipiste on sitten puolestaan, tuohon tulee tuommoinen keskipiste. Pala alkutilaan on se, että palataan siihen niin kuin aloitusnäkymään tässä kartassa. Se on minusta ihan kätevä olla olemassa. Mahdollistetaanko kartan liikuttaminen nuolipainikkeella ihan vaan rastiruutuun? Kyllä ei. Sitten on jotain näitä muita karttatyökaluja, mitä voidaan laittaa.
siirtyminen edelliseen ja seuraavaan näkymään, matkan mittaus, pinta-alamittaus. Nämä nyt ei ehkä tässä ole käyttötapauksessa niin olennaisia. Ja sitten mittakaavasäädin. No se nyt on minusta ihan kiva koordinaattityökalu, joka näyttää sitten, että missä ollaan, näytä koordinaatit tai kohdista kartta antamisi koordinaatteihin. Semmoinen voidaan laittaa. Ja myös sitten käyttäjän sijaintiin keskittäminen ja osoite- ja paikannimihaku. Paikannimihaku ei nyt ehkä tässä tarvi. Se on toi sama, mikä käytiin alussa. Mutta tämä käyttäjän sijaintiin keskittäminen on mun mielestä semmoinen, että jos olette tekemässä karttaupotusta, joka on esimerkiksi mobiilikäyttöön tai semmoinen virkistys- tai ulkoilukäyttöön, niin tämä on musta tosi näppärä. Eli silloin kun käyttäjä avaa tämän karttaupotuksen, niin sitten voidaan laittaa, että se kartta hakee käyttäjän sijainnin ja näyttää karttanäkymän sitten siinä. Ja tämä voi olla joko yksittäinen tai jatkuva. Yksittäinen on siis, että aina kun nappia klikatessaan käyttäjä niin kuin tai tuo kartta keskittyy käyttäjän sijaintiin, tai jatkuva, että se niin kuin koko ajan katsoo, missä käyttäjä liikkuu. Ja tässä on mahdollista laittaa, että tämä keskittää kartan käyttäjän sijaintiin automaattisesti silloin, kun tämä kartta käynnistyy. Ja voidaan myös laittaa, että toimintoa käytetään pelkästään mobiililaitteessa, eli se tunnistaa tämä oskari, että onko käyttäjä nyt mobiilissa vai tietokoneella. Vielä muutama. Tässä oli nyt siis mahdollista muokata näitä tasoja, jotka on näkyvissä ja laittaa erilaisia työkaluja näkyviin tai pois näkyvistä. Niin nämä kaksi viimeistä on sitten, mitä voidaan tehdä, niin työkalujen asettelu kartalla. Onko ne niin kuin toisinpäin, vasemmalla ja oikealla vai oikealla ja vasemmalla. Tai sitten jos halutaan niin kuin viedä oikein pitkälle, niin voidaan tehdä omaa asettelua sitten. Eli voidaan siirtää vaikka täältä mittakaavajanaa tuohon keskelle tai sitten tuonne vasempaan laitaan ihan vaan raahaamalla tästä näihin niin kuin eri sijoituskohtiin. Ja täällä voidaan sitten ulkoasussa vielä lopulta käyttää joko valmiita tyylimäärityksiä tai sitten vaihtaa fontteja, taustavärejä, ikonien värejä ja sitten myös pyöristää näitä painikkeita. Eli jos laitetaan 100% pyöristys, niin näistä kaikista tulee tuommoisia miellyttäviä ympyröitä. Eli jos teillä on sitten käytössä erittäin tiukka graafinen käsikirja tai haluatte muuten niin kuin hioa viimeiseen asti tätä niin kuin karttaupotuksen ulkoasua, niin sitä pystyy sitten tekemään aika pitkälle tuossa. Mutta sitten kun on nämä kaikki tehty tai menty ihan vaan oletuksilla ja annettu kartalle pelkästään otsikko, niin painetaan tallenna. Ja nyt sitten kartan voi julkaista haluamallaan verkkosivulla liittämällä tuo HTML-koodi sinne verkkosivun koodiin. Eli tuosta voidaan sitten kopioida se leike pöydälle ja laittaa karttaupotuksena vaikka blogiartikkelin sekaan. Näytän tästä esimerkin. Meillä oli blogiartikkeli Oskarista ja sinne on nyt tehty just tämmöinen Turun seudun pyöräilyreitit karttaupotus. Ja verrattuna vaikka nyt siihen PDF:ään tai karttalinkkiin, mikä aiemmin jaoin tuonne Teamsin puolelle, niin tässä nyt on interaktiivinen kartta tämän niin kuin blogin lukijan tai verkkosivun käyttäjän käytössä. Ja täällä on tosiaan näitä samoja toimintoja, että pystytään muuttamaan mittakaavaa klikkaamalla ja tuolla on sitten mittakaavajana ja voidaan mennä karttatasoissa. Laitetaanko pääpyöräilyreitit vai kaikki Turun pyöräteet näkyviin tai pois näkyvistä. Eli sen sijaan, että me tarvittaisiin staattista karttaa tai tehtäisiin kokonaan uutta karttasivua niin kuin tämmöistä yhtä upotusta varten, niin voidaan niin kuin ottaa tuosta yhdestä isosta karttapalvelusta, missä on tosiaan, voi olla vaikka satoja karttatasoja näkyvissä eri organisaatioilta. Otetaan sieltä ne halutut tasot, halutut toiminnallisuudet ja tehdään niistä karttaupotus sitten verkkosivuille, oli sitten blogiartikkeliin tai vaikka oman yhdistyksen tai organisaation etusivulle. Eli voidaan niin kuin rajata sitten sitä, että mitä sieltä otetaan käyttöön. Mutta karttaupotus vaatii aina sen, että siellä on niin kuin toi pää-Oskari-instanssi olemassaan, josta se karttaupotus sitten tehdään ja josta voidaan ottaa
aineistoja ja toiminnallisuuksia sitten käyttöön. Meillä on tässä vielä muutama minuutti aikaa, niin ihan tämmöisinä yksittäisinä huomioina voin sanoa sen, että tosiaan kirjauduin tänne palvelun sisään, ja sitten tässä, niin kun, jos teillä on jotain semmoisia aineistoja, joita haluatte laittaa Oskariin jakoon julkisesti, niin ne voi laittaa semmoisen, että ne näkyy kaikille, riippumatta siitä, ovatko he kirjautuneita vai ei. Mutta sitten voidaan myös tehdä erilaisia käyttäjäryhmiä tuolla niin kuin pääkäyttäjän puolella. Esimerkiksi se voi olla vaikka sitä ulkoiset konsultit, jotka pystyy sitten katsomaan tiettyjä tai niin kuin karttatasoja, jotka ei ole julkisesti näkyvissä, tai sitten jotkut sisäiset asiantuntijat, jotka voi lisätä ja muokata vielä sitten tuonne palveluun, sen palvelun pääkäyttäjän lisäksi aineistoja. Et esimerkiksi jos on sellainen tapaus, että pitää niin kuin, että joku hallinnoi tätä karttapalvelua, mutta sitten joidenkin toisten henkilöiden pitää päästä päivittämään sinne vaikka näitä pyöräteitä, niin heille voidaan myöntää sitten semmoista käyttäjäoikeudet, että he pystyvät sitä tekemään. Sitten tuli sivuttua lyhyesti sitä mobiilikäyttöä, niin Oskari toimii tietokoneella ja mobiilissa. Siellä on se paikannus mukana. Ja sitten sieltä saa myös lisättyä omia kohteita tai omia karttatasoja. Eli jos olisin halunnut, niin olisin voinut lisätä tänne myös uusia karttamerkintöjä. Vaikka tuosta, tässä on nyt, tulee tämän näköinen karttamerkintätyökalu. Eli klikkasin ihan vaan täältä tee karttamerkintää, klikkasin sitten kohdetta kartalta ja sitten se avaa tämmöisen, jossa voi valita, että minkä näköinen symboli ja minkä värinen tuonne tulee ja millä niin kuin tekstillä. Ja kun painan lisää, niin se sitten tulee tuonne kartalle. Ja näitä omia karttamerkintöjä voi sitten jakaa noissa karttaupotteissa muille käyttäjille, jos tarvitsee tämmöisiä tehdä. Joo, tässä oli mun osuus näistä Oskarin käyttöliittymästä ja käytöstä loppukäyttäjän näkökulmasta. Ja nyt mielellään kuulisin teiltä kysymyksiä ja kommentteja.